Hellurimään kaikille täältä taas Nuumeli. Noilla vaan Hellurimään kaikille täällä serpää tänään päältä jälleen lisää Prisonia pitkästä aikaa. Nyt on ollut pieni tauko ja se johtuu siitä, että mulla on ihan hirveet kiireitä kouluunkaan. Nyt on kaikki jutut suoritettu ja nyt alkaa taas tulee videoita joka päivä, joten joo, ihan mahti homma. Ja jos vielä tykkäät Prisonista, niin painakin tykkää nappulaa. Mä en tiedä yhtään kuinka pitkään sarjan mielestä, mulla ei ole hirveästi enää tekemistä, koska se on noin. Mulla on enää Pasitapion tehtäviä vähän, jonkun verran. Sitten mulla on Taulukaappion tehtäviä vähän. Sitten mulla on, siellä on semmonen viljapaikka, niin siellä on mulla vielä tehtäviä. Muuten mä oon oikeastaan kaiken tehnyt, että katsotaan kuinka pitkään mä teen tästä, mutta joo. Voitais tehdä, mulla on, hei, ES-mursulla on yhtymään näitä emeraldeja, joten tai noin. Mä luulen, me eka ainakin mennään tekemään tää Sulotammen, tää viimeinen emeralditehtävä. Tai tää, mikä meillä jäi silloin kerran tekemättä. Tämä. Kiitos 200 emerald blokkeja tästä palkkaa. 20 tonnia saatiin siitä, aika hullu summa. Meillä on 21 tonnia rahaa. Mut joo, mä haluaisin noin katsoa, mitä tehtäviä täällä Pasi Tapiolla on varmaan tässä jaksossa. Ja joo, katsotaan. Haluan rautaa. Haluaisin saada 10 rautaa kaverin taloon. Sopiva palkka on 500 euroa. Okei, toi on ihan hyvä tehtävä. Sitten, tämä on jo tehnyt tässä salainen projekti, koska mä tein sen yhdellä videolla. Minä en tarvitse enää emeraldia, okei. Timantteja miakkaan. Pystyy antaa meillä 4 timanttia, että saisin uuden timanttikypärän. Se on palkkaa 500 euroa. Timanttikypärän 4 timanttia, miten toi on muuten mahdollista? En mä tiedä, mutta se on ihan hyvä kans. Sitten bovin tarve. Jos te bovi tehty näitä bovi pois inventorista. Heitään se vaikka, pystytään me heittämään se tuonne noin. Pystytään. Se pysyy siellä sillä aikaa, kun me katsotaan tää. Tarvitsen bovin kilpailuun, sopiva palkkaa 250 euroa, okei. Sitten vielä viimeinen, kaverikukkaru, antaisitko minun 50 leitä, jos heitetään kukkaruun kaverina, sopiva alkaa 450 euroa. Mulla ei ole mitään hajua, missä mä saan kleitä. Se on se ongelma tässä näin. Mulla ei ole mitään hajua, missä mä saan kleitä. Katsotaan, jos täällä on täällä AH:ssa kleitä meille. Mä en kyllä usko, että täällä on meille kleitä, mutta katsotaan. Ei täällä varmaan. Otan tuo meidän bovi tuolta. Mennään tekemään nää tehtyä. Mennään tonne. Meillä on itse asiassa vähän ironi tossa. Onkohan täällä AH:ssa? Myydäänkö täällä ironi? Koska mä tarvitsen sen 10 ironia. Vähän, come on, eikö täällä AH:ssa oikeesti ironia? Tää oikeesti kannattaa myydä täällä ironia, jos tää noin. Te ette myy mitään, tai myykääs jotain, koska tällaisia juttuja ostaa just täältä. Voiko joku myydä ironia? Laittakaa kautta, katsotaan jos nää voi myydä, mulle veikkaa, että nää voi. Joten, joo, katsotaan samalla, onko tää bovia jossain. Bovia, ois näkyisikö tää? Me voidaan mennä hakkaa niitä spidereita tonne noin. Mä luulen, että se on hyvä idea tähän näin. Hakataan muuten spiderit ja tällä katsotaan laittoksen sitä ironia. Kyllähän ne laitto, kiitos paljon. Eli nyt meillä on 10 ironia. Siinä tarvitaan sitä kleitä. Voisko joku myydä klautta? Katsotaan. Katsotaan toi oikein, jos joku voisi myydä mulle kleitä, koska mä tarvitsen kleitä. Joo. Mä luulen, että me nähdään sit, kun mä oon siellä Spider Farmilla, mä juoksen sinne, niin nähdään sitten moi. Okei, nyt mä oon täällä Spider Farmilla, koitetaan saada se paljon, me tarvitaan 3 stringiä, että me saadaan sen bovi tehtyä, joten joo. 3 strings, come on. Tarvetta, moi nerpä. Oo, tää on mun tilaaja, moro äijät. Mä haluan sen 3 vaan, en mä enempää tarvitse. Jos näin ne spawnet. Tää on muuten, niin muuten enää nykyään spawnen mobeja muuten. Tai no chombe, joka on tosi hyvä juttu. Mä tarvitsen 3. Mä en saanut yhtä. Ui, mun bovi. Kiitos. Lol. Mä en saanut yhtään tosta. Come on. Voisi jo spawneta. Mut joo, mä hakkaan tästä 3. Sit mä juoksen varmaan takaisin, joten joo. Mä nähdään sitten taas kylässä varmaan. Okei, nyt me saatiin nää 3 stringiä. Mennään tästä nytten tonne takas tonne vankilaan. Ja sitten tää noin, sen jälkeen, mennään hakemaan ne timantit nimittäin, koska me tarvittiin 4 timanttia, että saa sen timanttikypärän. Mä en vieläkään tiedä, mitä se on mahdollista, mutta niinhän se haluaa vaan. Ja sit me saadaan samalla tehty tää bovi meille ja muuta, joten joo. Joo, mennään tekemään meille bovi ja sit haetaan ne 4 timua. Hei, täällä on. Okei, mä en tiedä, onko se mun netti vai onko se tää servu, mutta mulla ainakin timantti nyt ihan sairas. Mulle lahjoitettiin striimissä timantteja. Kiitti ihan sairas niille, jotka lahjoitteli. 4 timanttia, sit vielä toista tähän bovi nopeasti.
Elikkä nyt meillä on Bovi, Timantit ja Ironit. Ja me ei saada Clayta mistä, kun sitä alasta 37 mainittaa. Täällä ketään 37 edellisestä paikalla. Joten hyvin menee. Joten joo. Mä luulen, että me ei tekee sitä tehtävää. Mä varmaan palaan ihan kohta taas, en mä tiedä. Mut joo. Ei itse asiassa hetkone, siellä on yksi toinen tehtävä. Mä tiedän, että se haluaa ämpäreitä, niin otetaan niitäkin mukaan. Mä tiedän, että yksi toinen tyyppi haluaa. Se on se, missä on se viljapaikka. Siellä halutaan ämpäreitä. Otan tosta ämpäreitä mukaan. Mä en tiedä yhtään, kuinka paljon se haluaa niitä. Ja mä en olisi varmaan, onko ne vesiämpäreitä. Mä voisin ottaa kolme vesiämpäreitä varmuuden vuoksi vielä hakea nopeasti. Et jos ne on vesiämpäreitä, kun mä en ole ihan varma, onko se vesiämpäreitä vai ei. Tästä saadaan varmaan YKK. Näin. Mut joo, mä luulen, että mä lähden sinne päin. Nähdään sitten, kun mä oon siellä kylällä. Ja joo, nähdään sitten. Se olisi moi. Moro. Okei, nyt me ollaan taas täällä kylässä. Ja tosiaan, nyt tehdään nää tehtävät. Mä heitän ton Bovin taas tonne, mutta koska ton Bovin tonne, että se ei katoo. Ja tälleen. Joten tehdään nää tehtävät. Haluan rautaa. Saadaan siitä. Paljon me saadaan 500. Oi, me oltiin tehty jo. Timantteja saadaan tästä. Oliko se 500 kans? 700. Okei, nice. Ja sitten Bovin tarve. Ja paljon me saadaan siitä. Mun mielestä oli 450, okei. Me saatiin ihan hyvin tästä, ja nyt mennään tekemään tää ämpäritehtävä. Mä luulen, että tää on aika helppo tehtävä, mä en oo ihan varma, mutta... Tai siis, mä luulen, että se oli näin, mitä se tehtävä tehtiin, mut joo. Mun mielestä siitä ei ole kovin pitkä matka, joten turhaan mä skippaan tässä mitään. Mun mielestä se on tässä jossain aika lähellä. Ainakin toivottavasti on. Ja tälleen muuta. Me ollaan ihan lähellä 1500 tilaa, ihan sikahuikeeta. Niitä kaikille, jotka olette tilannut, koetaan saada vaikka... Voidaan saada vaikka tän viikonlopun aika se 1500. Mä en tiedä, onko se mahdollista enää. Tai onko se mahdollista, mutta kokeillaan, kokeillaan. Ei sitä koskaan tiedä. Ei sitä oikeesti koskaan tiedä. Ja missäkään, se on tuolla noin. Okei, me mentiin väärään paikkaan. Tässä on se hieno mesta. Tuolla on se tyyppi. Ja tässä on level 41 farmi, niin mä en saa tosta kyllä viljaa otettua. Kun tol tyyppi oli vissi joku viljatehtävä. Tuolla on, tää on kaksi tyyppiä. Tossa on yksi tyyppi ja tuolla on yksi tyyppi. Niin tää on noin... Mä en usko, että mä saan sitä viljatehtävää tehtyä. Jos joku ei tuu, joku ES-mursu tulee tänne näin ja vetää mulle vähän viljaa täältä. ES-mursu, hankki mulle viljaa. Okei, okay, on. Missäkään se tyyppi oli? Se oli jossain... Okei, okay, se on tässä näin. Täällä ei vissiin muita tyyppejä oo tässä paikassa ainakaan. Viljelijä, yksi tehtävä. Kiitos. Okei, okay, se oli kaksi vesipukettia näköjään. Ja mä sain 1000 jotain randomi dollaria. Joo, mä sain 1000 dollaria. Tää on kyllä vähän... Tässä lukee aika oudosti toi. Okei, mennään katsomaan vielä mitä tehtävää tällä oli. Et me voidaan sitten vaikka ensi jaksossa tehdä näitä reeterouhia. Täällä on 4 tehtävää. Okei, no. Katsotaan mitä tehtäviä nää on valmiiksi. Kans tarvitsisi vuosihuoltonsa. Voisitko toimittaa meille vesipullon? Vesipullo, se on aika helppo tehtävä. 100 rautakuutiota. Okei, helppo homma. Itse asiassa rautakuutiota. Eikö tarkoita se blokkeja? No, on se aika helppo. Koneistosta pitää kultakuutio, ihan helppo. Ja sitten turska voi leipää. 64 heinäpaalia. Tää on vähän hankala tehtävä, koska me ei saada hakattua. Täällä on tää level 41 farmi tuolla noin. Ja me ei olla lähelläkään level 41, että tässä voi olla pienet ongelmat. Tässä voi oikeastaan olla pienet ongelmat. Mä haluan vielä nähdä, että joo, tässä on 41 farmi. Me ei päästä tonne noin. Mut joo, mä luulen, että voitais mennä bettailemaan vielä tän videon loppuun, koska miksei. Miksei mennä, se bettailu on hauskaa. Ja meillä on nyt ihan kivasti rahaa taas, mitä bettailla. Mä olisin katsoa, jos voisin bettailla, niinku, jos mä bettaisin kerran puolet. Mä bettaan aina niinku 12 tonnia kerrallaan. Katsotaan, jos meillä on tuuria tänään. Ja joo, juostaan tonne noin. Juu. Mä oon kyllä aika hype siitä, että tykkäätte tästä Prisonista niin paljon, mutta mä oon nyt pahoillani, niin tää tulee loppumaan aika pian, koska tää Prisoni, mä voin sanoa vaan nyt tässä vaiheessa, koska tää on näin. Täällä ei oikeastaan mitään tehtävää enää, koska mä oon tehnyt melkein kaikki tehtävät jo. Eli mä luulen, että 20 episodin tää varmaan sitten loppuu. Tää muurin sisäpuolella mulla on vielä sylverteiden syöjälun kanssa jotain tehtävää ja jotain, mutta... Ei mulla on niin paljon täällä on enää tehtäviä, että joo. Katsotaan, mitä me sitten keksitään vielä tässä tekemistä jaksoissa. Mut joo, bettaan tässä hetken aikaa. Voidaan bettaa vaikka... Oi, se menee tällä hetkellä rolli. Voidaan bettaa... Katsotaan mikä tästä tulee. Mä veikkaan, että mä bettaan Blackille kuitenkin. Okei, sit tuli Black. Bettaan Blackille 12 000. Black. Näin. Nyt meillä on 12 tonnia Blackilla. Toivottavasti me voitetaan. Nyt please. Voitetaan, please. Mun ääni menee. Mä en oo pitkä aikaa kuvannut sen takia. Mulla menee ääni näin helposti, koska tää on näin...
Mä en oo tottunut nyt enää tähän näin. Joo. Mä oon muuten alkanut pelaa Pokemon Go taas. Mä sain tämän nimittäin uuden puhelimen. Mä sain ton OnePlus 3T, niin sillä toimii Pokemon Go paljon paremmin kuin vanhalla puhelimella, niin on alkanut sitäkin pelaamaan taas. Ootteko te alkanut pelaa Pokemon Go? Mä luulen, että jotkut alkanut. Älkää kommentoikaa, jos te ootte alkanut. Älkää kommentoikaa, jos ette ole alkanut. Koska siihen on tullut tosi paljon updateja. Mä suosittelen oikeasti kaikille nyt aloittaa sen. Ja siellä on tällä hetkellä rock-eventti käynnissä, että nyt on paras hetki aloittaa se, jos haluaa aloittaa vielä. Ja joo. Gen 3:nkin pitäisi tulla kesällä vissi. Okei, katsotaan, jos me voidaan tää. Please, black. Ei se, on hyvä, meni green ohi. Kyllä tää on black, Mä tiedän, tää on black. Siihen jää. Ei, come on. Se meni, okei. Nyt laitetaan uudelleen blackille. Nyt me voitetaan. Jos me ei tätä voiteta, siitä me on motirip. Siitä on kyllä aika motirip. Okei, tästä lähtee tuliarve, nice. Tääkin mulle lahjoitettiin striimissä, samoin tää numelihattu. Okei, voitais mennä myymään nää emeralditkin tässä samalla, tässä välissä. Me ehditään myydä nää tässä välissä. Mä en usko, että toi ehtii rollata ennen kuin tää me ollaan myyty nää, jos me ollaan nopeita. Okei, koska siinä on joku minuutti, siinä on enää vielä joku 40 sekuntia aikaa täältä. Juostaan nopeasti tonne myymään nää. Ja vaikka se ehtii rolla, niin ei sillä ole mitään väliä sillä. Ja se on maailmanloppu. Okei, mennään tuolle ihan normi tuolle, mikä tuo on, louhijalle. Ei mennä tuonne 20 mailin louhijalle, se on mun mielestä kauempaa kuin tää. Okei. Nyt myydään, tässä on ihan kivasta rahaakin. Kiitti Jäsmursu, kun lahjoitit mulle vielä rahaakin sama perkeessä. Okei, se lähti rollaan, ei se haittaa. Nyt me nähdään vaan mikä se, me nähdään kyllä chatissa, joten ei se haittaa mitään. Toivottavasti sieltä tulee nyt se black, come on. Mä hävisin, okei, okay, nää ripmoti. Mulla on vielä 4 tonnia, pelataan 4 tonnia blackille, nyt on pakko tulla black. Black, come on. Okei, okay, nyt tulee black. Mä luotan siihen blackiin, mä oikeesti luotan siihen blackiin. Jos ei nyt tuu, niin sitten ei tuu, mut toivottavasti tulee. Ai niin, tässä on nopeampi reitti, joku kertoo mulle. No näköjään onkin, oho. No, nyt mä tiedän tänkin. Joo, odotan vielä, että tää lähtee kerran pyörimään tässä näin. Oikeesti me ollaan niin lähellä 1500 tilaa ja... Muuten, mä tuun muuta Tubeconiin varmaan tänä vuonna. Että, siitäkin. Mä teen sit erillisen videon, jos mä tuun. Koska, joo, en viime vuonna mun piti tulla Tubeconiin, mutta kun mun... Mä olin kipeänä silloin. Mulla oli liput ostettu ja kaikki, mutta mä olin kipeänä, niin mä voin nyt tulla. Mulla oli kuumetta ja kaikkea. Ei oikein pystynyt. Mut joo, hei, nyt tää lähtee rollaan. Nyt please, jos ei nyt jos tulee kolmas kertaa ready putkeen, niin sit on ihan ripmuti. Okei, okay, come on. Pysähty. Ootko tosissas? Mulla on niin surkea tuuri, kun mä kuvaan, ja sit kun mä en kuvaa, mä saan ihan sairaasti voittoa. Mut joo, ei siinä mitään, mä lopettelen varmaan tämän videon tähän. Toivottavasti tykkäsit, saattaa olla ehkä taas vähän lyhyempi video, mutta toivottavasti ei haittaa. Mä luulen, että mä lopettelen tämän videon tähän, nähdään ensi videossa. Se olisi moikka, moi, moro.